Niin. Tervetuloa Kuopio Arctic Paloon tiimin matkaan 13. päivä helmikuuta 2021. Keli on täydellinen. Tänään suoritetaan kaupungin yli lento 3 kuumailmapallon voimin. Lensun Vesa, rakas veljeni, on Jyväskylästä tullut tänne ruotsalaisen Jouni Lappeenrannasta ja Juha porukoineen on Joensuusta. Takana siinä tää Puijon torni. Tarkoitus mennä sieltä yli, ehkä satamaan sinne. Katsotaan minne tuuli vie. Tervetuloa seikkailemaan. Se on tänään vappaa. Oikeelle. Ja pysytään siinä just auratulla, hyvä. Parempi on Jarvo tulla. Lennetään. Pallo on jo täytetty. Siellä on kaksi muuta palloa. No niin, nyt. Lähdetään. 13.59. Hei, me lennetään. Torni, kuumailmapallo, Oscar Hotel, Foxtrot, Viskipapa. Alkaa miinuksella 1022 ja päällikön kännykkänumero on 0400 542 336. Hei. Oskar, kilo, saatko kerrottua, että kuumailmapallo on noussut tai kuumailmapallot on noussut Niuvanniemestä. Lennetään kaupungin yli QNH:lla 1022. 2000 alkaa miinus. Oskar Viskipappa. Tämä alapuolella maapinnassa. Oskar Romeo.
Nyt ollaan parasta aikaa työmaan alapuolella. Savon ammattiopisto, SAKKY. Voitteko kertoa lennonjohdolle, että pallot kuulee kyllä lennonjohdon. Ollaan kaupungin päällä ja lennetään alle 1500 jalassa 1022 ilmanpaineella. Kertokaa lennonjohdolle tämä. Tätä palloa. Joo. Ei mene Saari ei ole myytävänä. Traktorilla ajelee. Se ei ole se kuule, kun tuohon näitä on kaksi. No niin onkin, joo. Se oli ainut. Joo. Joo, mä en katso ihan samaa. Ei näkynyt niinku tätä. Maasta on tullut. Hauska fiilis. Kuopio on ylitetty, tai keskusta on ylitetty, nyt kun mennään kohti tuota saaristokaupunki on tässä meidän minun selän takana täällä ja mitä se olisi? No pyöräilijä tuolla tuo. Niin jo. No. Yllättävän pitkälle menneekin tänne nyt näitä lenkkiväyliä. Niin kuin ei tullut täytyä. Joo. Mahtava ilma on täällä näin. Minä yritän tämä uuden. No niin, siellä on. Juha laskeutuu lähelle tuota jäätä. Otetaan tuonnekin päin, niin näkyy siellä. Jouni on tuolla joo. Ne on nyt muuten maassa on. Jouni on tuolla jäällä tuolta tuon voimalaitoksen tuolla puolella ne. Verenkapereita vaan ylös. Ai että on makea maisema. Tää auringonkin upeasti. Sitten toimia vaikka ihmiskuulana. Ei kiinni. Risto, tota mulla ei saa laatamaan. Onko maakotka vai korttu, mikä lentää tuolla edessä? Tuo lippu vähän nyt kertoo, että lähdetään menemään niin. Joku muu voi katsoa Kristiina sinne menosuuntaan ja että niin. Ohjata, että tuulen menosuuntaan, niin jo, mitä alempana on, niin pallo kaartaa vasemmalla. Yleensä. Ja mitä ylempänä, niin oikealle. Joo. Niin. Joo. Joo, sinne Puutossalmen lossin sinne. Joo. Lappeenrantaan päin. Niin. Miten muuten vaikuttaa niin kuin pakkanen ja että vähemmän tarvitsee ja lämmittää ja mitä kuumempi on, sitä enemmän pitää lämmittää. Että saa sen nosteen aikaiseksi ja isontaa palloa. Että just siellä Afrikassa varmaan niin niillä on helvetin isot vehkeet. Ja oli kyllä joo. No niin. Se korikin oli toki iso. Montako matristajaa siinä oli? Mä muistan, oliko 8 vai 2. Uskoisin, että kyllä liikkuu. Hämää tuo, kun ei näy niinku kesällä esimerkiksi, kun
veden pinta aallokko näkyy, niin siitä on helpompi. Tämä on valkoinen, on niin semmoinen stabiili. Niin näkyy tuo Pujon tornikin tuonne kaukoksi kaukoksi. Siellä on, katso, korin jälki jäi tuohon. Niin! Tippaus. Mutta eikö se rupea heti siinä niinku keikkumaan? No mä tuulen nopeammin, kun nyt on niin jos olisi kovempi tuuli, niin sitten se. Mä ajattelin, että jos sit vähän niinku töpsähtää toi toinen kulma eillä, niin joskus, mutta oliko Vuoketissa, niin jotkut meni järven pintaan. Hiljentynyt. Meillä on 20 kilometriä tunnissa. Joo. Tuli tuo vastavalo on niin voimakas tässä. Pitää kiinnostaa se tosissaan, että näkyy. Onko Vesäätö ja remontti kokonaan valmis? Ei. Eikö? Tää on siis alakertaa remontteerattu ja näin, mutta yläkerran kylpyhuone pitäisi kuulemma vielä remontteerata. Meillä alkaa ensi viikolla purku. Okei. Okay. No niin. Mitä sieltä teillä laitetaan? No meillähän pitää laittaa ihan kaikki. Pitää ottaa eka, että koira kuolee. Mutta sen laskeutumisasennon. Hyvä. Ollaanko me näillä paikoilla pakin vaan vaihdetaan? Voitte olla niillä paikoilla. No. Täällä nyt on tämä navigaattori. Onhan meillä. Onhan meillä. Mitenkö te tuota pystyy ohjaamaan? Ei mitenkään. Joo. Mitä minne menneet? Me ollaan mukana. Sen takia sitten aina paikan, niin me ei tiedäkään. Meillä on kavereita. Siitä tietää, että onko kaveri, jos joku tulee hakemaan. Kyllä. Niin. Elikkä me sitten etäsmä. Eikä, kun me tultiin laskuun. Joo. No pannaan tässä tämän nippuun. Huomasitko, että tulin tielle tuosta lähtien? Joo, kyllä. Huopiosta lähettiin. Me ei tämä kestää vaan puoli tuntia, niin me ollaan Huitsun Nevadassa. Joo.